Tervetuloa uuden videon pariin. Voitaisiin näin heti videon alussa katsoa, että mihin me oikein nyt muutettiin tuosta Petikotia 12. Elikkä tosiaan sen vanhan osoitteen kohtalo oli se, että siinä tosiaan vuokrasopimus päättyi ja se puretaan ensi kuun alussa maan tasalle. Siihen rakennetaan uusi rakennustilalle. Ja meillä tuli aika kiire sitten lähteä siitä etsiä uusi paikka. Huomenna pitäisi olla niinku viimeistään tyhjä se vanha mesta. Ja me saatiin nyt perjantaina soppari lukko ja uuteen paikkaan avain. Katsotaan nyt vähän yhdessä, että missä tämä paikka sijaitsee ja minkälainen mesta on kyseessä. Elikkä uusi osoite on ensimmäinen Savu 2 01510 Vantaa. Ja se on lähellä Jumboa. Ja tossa on tosiaan puilo pari risteyksen päässä ja kaikkea muuta. Tuolta tosiaan kun tulee tieltä, mennään täältä eteenpäin. Eli täällä tämmöiset puomit, niin siinä missä on auki, niin siitä pääsee tulemaan. Ja vilkastaa vähän lähemmin, että minkälainen kokonaisuus nyt onkaan. Elikkä tossa itse tuo kyseinen hallirakennus. Tää on aika lailla kokoonpanoltaan yhtä iso, mitä aikaisemminkin meidän vanha paikka oli. Tosta tullaan julkisivu niinku fiksaamaan, maalaamaan. Se saa sitten vähän parempaa ilmettä. Tää niin sanotusti ramppi, lastauslaituri, se tullaan muokkaamaan sillä lailla, että tosta pääsee paljon helpommin sitten matalimmilla autoilla. Tosta ei nyt vaan yksinkertaisesti pääse, kun jotkut tavallisessa korkeudessa olevat ja toi mutkakin on aika tiukka. Siellä on nyt QB ja BB on sisällä. Ne on ainakin todistetusti saatu tosta sinne. BC Racing Finland löytyy kans jatkossa tästä samasta rakennuksesta, eli samassa pisteessä ollaan. Pihatilaa meillä on vähän enemmän, mitä aikaisemmin oli. Tässä on 1500 neliöä nyt parkkitilaa meidän myyntiautoille. Ja tää on mun mielestä tosi kiva, että nää on tällä niinku rivissä ja vastakkaisella puolella rivissä. Eli tästä on sit tosi helppo saada niinku auto ulos koeajolle, jos se tosta lähtee. Eli ei tarvii siirtää sitten 4 autoa tyyliin edestä, että pääsee sitten koeajolle. Vaan tää on niinku tosi kätevä. Sitten totta kai meillä on noita matkailuautoja, 3 kappaletta. Tässä parhaillaan yksi nyt täällä. Nekö meillä vuokrattavana? Joo, nää on nyt jotenkin tänne laitettu. Tää pitää siistiä sitten jossain vaiheessa, kun saadaan vähän niinku kaikki paikolleen. Käydään sitten vilkaisemassa täältä. Mulla ei ole nyt avaimia, koska meillä on vasta yksi lätkä, niin mä vaan kerron teille nyt alustavasti ja voidaan myöhemmin sitten tsekata. Täällä alhaalla tosiaan meillä on 200 neliöä niinku varastotilaa ja sinne tulee sitten matala nostin ja siellä pystyy sitten duunaamaan auto ihan nostrollillakin. Sitten täällä päädyssä meillä on puolet tuosta hallista, eli sinne tulee sitten pesuhalli ja sinne tulee sitten nosturi viereen, tai siellä on nosturi vieressä, että siellä saa sitten hoidettua auto, jos on jotain korjattavaa esimerkiksi. Käydään seuraavaksi vähän vilkaisemaan tuolta sisältä, että miltä siellä näyttää. Siellä on ihan kauhean sekasorto, kun kaikki tavarat on levällään, mutta pikkuhiljaa niitä järjestellään sinne paikalleen. Elikkä siihen nyt asetettiin myyntipistettä paikolleen. Siihen tulee jatkossa meillä noi tiskit. Ja siellä saa fiksusti auton per puoli kans asetettu. Nää nostimet tosta lähtee jossain vaiheessa vuokraantajan toimesta. Ja tänne saadaan sisälle sitten autoi hyvin. Tähän koppiin tehdään semmonen showroomi. Eli tänne tulee kaikki niinku mertsimyyntiin ja katsotaan saadaanko sohvat ja näin edespäin tänne. Ja täällä on meillä sitä toimistotilaa. Mut semmonen kokonaisuus. Tosiaan ensimmäinen Savu 2 on jatkossa meidän osoite. Täältä löytyy sitten jatskiautoja, jos semmonen kiinnostaa. Otahan yhteyttä ja me järjestellään täällä paikkoja ja ei muuta kuin tervetuloa. Tuli tehty nyt ensimmäiset kaupat tässä uudessa paikassa, uudessa toimitilassa. Ja lähtee asiakkaalle tommonen Toyota Crown 184 3,5 V6. Siitä lähtee uuden omistajan mukaan. Kiitokset kaupoista ja onnittelut uudesta kiesistä. Tuossa jokunen päivä taaksepäin aloitin laittaa noita alustavaloitoja chaseriin. Mulla oli aikaisemmin ollut siellä, mutta mä oon ottanut kokonaan ne irti, kun alustaa tuosta maalaili. Ja siellä oli sen vanhan kanssa semmoinen säätö, että kun sinne laittoi sen tietyn värin, niin takapään toi väri oli eri värinen, mitä sivuhelmoissa ja mitä etupäässä oli. Niin uusi setti kokonaan sinne, taakse ja eteen mä jo laitoin, ja sitten noi sivuille tulevat vielä laittaa paikolleen. Ja
kurkataan sitten, että minkä näköinen on. Aikaisemmin, kun mä olin laittanut niitä kiinni, niin mä olin tehnyt sillä lailla, että laitoin sen ledin omalla tarranauhalla sen kiinni ja sit laitoin vielä teipipaloja aina sieltä välistä. Nyt mä teen vähän eri tavalla. Mulla on tässä tämmönen alumiininen putki, minkä mä oon leikannut kahti. Tää on tämmönen kouru. Ja sit tohon kouruun mä laitan sen ledinauhan ja mä laitan nippusiteet sitten päädyistä ja liimaan sen vähän niin kiinni tohon. Ja tän kourun mä kiinnitän sitten alustan puolella yhtenä kappaleena sinne kiinni päädyistä. Jos on tarvetta irrottaa, niin ottaa vaan ne kiinnikkeet sieltä irti. Eli se on niinku helposti laitettavissa sinne ja helposti otettavissa pois. Nyt on liimaa kans vähän laitettu tonne, missä on noit nippusiteitä. Niin ei varmasti tuu tipahtaa. Nää nyt seuraavaksi tonne helmojen kohille paikalleen. Nythän se olisi tänne helmaan niinku kiinnitetty. Eli tässä on tämmönen putkiklemmari, joka kiinnitetty täältä semmosella ruuvilla tonne. Ja sitten täältä edestä kans on kiinnitetty. Tää on täällä nyt tukevasti tossa kiinni. Ja mä sain sopivasti läpiviennistä vedetty sitten johdon tonne takapenkkien niin sanotusti alle. Eihän mulla ole penkkejä siellä, mutta sieltä tulee johto sitten läpiviennin kautta. Katsotaan miltä ne näyttää päällä. Mulla on tää puoli vaan laitettu, toinen puoli ei oo vielä. Mutta aina kun mä oon saanut yhden puolen laitettuun, niin sit mä testaan, että se toimii. Tällä hetkellä on vaan laitettu toi pistoke tuohon tupakasytyttimään tuosta päälle ja siinähän se nyt palaa. Takapää toimii, etupää toimii ja täältä kun napataa tuo helma. Elikkä nyt kun on tuo helma tuohon laitettu, niin tuosta näkyy tuo valo. Täällä edes on vastaavalla tavalla. Täältä mä vaan kiinnitin nippusiteellä sit tonne, että toi tanko on tossa nippusiteellä sitten kiinni. Ja nyt toiskin niinku yksi homma vähemmän taas, eli alustavalot on sinne asennettu ja joo, se on nyt joka nurkkaa laitettu. Noin ja täältä puolelta kans. Semmonen. Mut joo, se oli tältä päivältä nyt siinä tän autoparissa. Ja mä lähden suihkun kautta nukkumaan. Kyllä, olisi ajatus tässä nyt viikonlopun aikana mennä tuonne Hyvinkäälle, jos Jere saa sen talli siitä siistittyyn, niin tää otetaan sinne tallin sisälle ja ruvetaan sitä mahdollisesti vääntämään tässä viikonlopun aikana, joten ensi videolla sitten todennäköisesti tulee tästä jotain materiaalia. Se olisi nyt niin kuin Alphardin määräaikais katsastus edessä. Mä lähden suuntaamaan tässä ennen töihin tuonne kehän autokatsastukseen ylästöön. Saa senkin sitten hoidettu pois alta. Mulla tänään umpeutuu siinä toi leima, niin ei ole sitten mitään ongelmaa sen suhteen tien päällä. Ja sama jännityksen rumba nyt edessä. Sitten mennään tosiaan nosturille. Nyt olisi taas Alphardis vuosi lisää ajoaikaa ja se on hoidettu pois alta. Seuraavaksi onkin sitten tuo E30 Bemari. Mut nyt töiden pariin. Työpäivä vierähtikin sitten aika äkkiä ja tuosta menikin sitten tuommoinen PV36 neliovinen Nissan Skyline kaupaksi ja nyt mä lähden kotiin päin. Tuli töistä nyt kotiin ja paketti oli saapunut tosiaan tänään tänne pihalle. Kuski soittikin tästä, että tämmönen on tulossa. Ja mainitsikin siitä, että paketti ottanut vähän osumaa. Siellä on vähän tuo maalipinta, mutta ei nyt pahasti lähtenyt. Oletin vähän pahempaa. Mut joo, kannetaan tää sisälle ja tsekataan sitten tässä jossain vaiheessa, että mitä tuolla paketin sisällä oikein on. Moni varmasti osaa päätellä, että mitä siellä voisi olla. Elikkä siitä vaan vähän paketti auki ja katsotaan mitä tää paketin sisällä on. Tää tuli tosiaan suoraan Japanista tää paketti ja hetki tossa on mennyt kun tän tilasin. Noin ja siellähän onkin sitten
pultattavat turvakaaret tuohon chaseriin. Tätä olisi sitten ajatus seuraavaksi tuohon chaseriin lähteä laittaa paikolleen. Katsotaan sitten, kun tätä ruvetaan asentelemaan. Ai ai. On kyllä mukava fiilis. Halunnut jo pitkään nää tuohon autoon. Tämä kyseisen paketin toimituskulut oli yli 600 euroa. Sitten voi sitten vielä päätellä paljon alvit ja tullit tänne Suomen päähän, niin on niin sanotusti ylimääräistä kuluu, mutta on aikamoiset rahdit kyllä Japanin päästä tällä hetkellä Suomeen. Mut joo, mä lähden irrottelemaan noin tosta ja hahmottelemaan tuonne sisälle ja katsotaan miltä se sitten näyttää. Hieman vähän pettynyt tuohon paketointityyliin, että ne on kaikki niinku putket vastakkain, niin mun mielestä on näkyviä paikkoja varmasti, tai en tiedä miten ne tulee sitten tuolla sisällä näkymään, mutta on näissä vähän ikävät jäljet, kun on paketoitu tolleen niin ahtaasti kiinni. Ilman, että on mitään ihmeempiä pehmusteita sitten ympärillä. No niin, nyt olisi noin sovitettu tuonne paikolleen, ei ole vielä pultattu millään tavalla kiinni. Eli seuraava vaihe olisi sitten porata, merkata reijät ja tehdä ne reijät. Ja sitten laittaa pultit läpi ja kiristää kaikki kunnolla sinne paikolleen. Mut nyt se on sinne sovitettuna vaan, niin kurkataan miltä se näyttää. Joo, eli kuskon täyssetti tässä on, eli ihan kaikki nuo putket, mitkä tähän sarjaan niin sanotusti saa, niin tässä on koko setti. Eli tähän keskelle tulee yksi yhtenäinen tanko, tuolta reunasta tulee tonne ja tästä reunasta tohon. Täältä menee poikittainen tanko ja tästä tulee sitten viistoon tanko. Ja sitten tuolta ylhäältä menee tuonne eteen lattiaan ja tuosta ylhäältä keskeltä tulee sitten tänne toiselle puolelle. Ja siitä sitten menee tänne lattiaan. Ja joo, sen näköinen se kokonaisuudessaan niin kuin olisi. Seuraava vaihe olisi sitten laittaa noita paikolleen. Ja nämä pystyy sitten tarvittaessa ihan pulttaamaan irti ja poistamaan, jos niin haluaa. Nyt se sitten sopii aika hyvin tuohon ovipahvien värimaailmaan. Eli siellä violettiin valkoista mustaa, niin saatiin tätä valkoista tänne korostamaan. Ja vyö tois ajatus sitten vielä vaihtaa. Ja tähän poikittaistankoon saadaan sitten vyöt niin sanotusti kiinni. Aikaisemmin ne tuli tonne lenksuihin tonne alas. Semmonen. Tänään ei nyt sitten enempää tämän chaserin parissa. Tässä onkin sitten tekemistä. Laittaa noita paikolle ja siinä saa pari iltaa sitten kulumaan. Ei mulla oikeastaan muuta. Mä kiitän kun katsoit video. Laita kommentti alas jos jäi jotain mielen päälle. Tykkää videosta, tykkäsit ja laita kanava tiloksi jos haluat nähdä jatkossakin meikäläiset tekemistä. Ei muuta kuin hei, viikon päästä uudestaan. Moi!